kaveri oli ostanut varmaan 10 000 patjoja, kun ei vaan pysty nukkumaan. Se kävi meillä salilla hetken aikaa ja pystyy nukkumaan nykyään ihan missä vaan. Ja sanoi, että hän olisi säästänyt hirveän rahan, kun hän olisi tiennyt. Ja valmentajan kanssa reenasi, niin tämmöiset tarinat, kuinka paljon siellä on pikkusia juttuja, mitä meidän valmentajat on pystynyt vaikuttamaan ihmisten arkeen ja elämiseen. Niin mulla meni taas kylmätarinat. Ne on vaan makeita tarinoita ja kuinka paljon niitä on ihan oikeasti. Niin. Se on käsittämätöntä, mitä duunia ne tekee. Liikun kasvu ei olisi ollut mahdollista, jos ei meillä olisi näin valtavan hyvää valmentajaverkostoa. Eli käytännössä se keskusvastaava ja valmentajat, jotka siinä kyseisessä keskuksessa tekee töitä, niin he on se porukka, jotka luo sen kulttuurin sinne, että kuinka siellä tervehditään, huomioidaan ihmisiä, kuinka siistiä siellä on, kuinka kannustava ja inspiroiva ilmapiiri sinne rakentuu. Eli tietyllä tavalla niin Liikku luo ne puitteet ja sen alustan, jossa sitten nämä valmentajat pääsee loistamaan sillä omalla persoonallaan ja omalla ammattitaidollaan. Minusta on ihan mahtavaa, että me ollaan onnistuttu tähän meidän niin jengiin saamaan mukaan Suomen parhaita valmentajia. Et siellä on 150 Suomen parasta valmentajaa, jotka on ollut rakentamassa tätä tarinaa yhdessä meidän kanssa. Ja tämä päivä, että kun me päästään kerran vuodessa kaikki yhteen, niin on sellainen päivä ja ilta, jota me odotetaan Heikin kanssa niin kuin joka vuosi ihan valtavasti. Kohta 100 000 suomalaista on Liikun jäseniä. Ja jos he osaa ja ymmärtää niin kuin käyttää hyväkseen Liikun valmentajien ammattitaitoa, niin sillä pystytään saamaan aikaa ihan valtavasti hyvää. Parempia yöunia, parempaa työelämää, parempaa arkea, pienten ongelmien, terveysongelmien niin kuin ohittamista ja ylipäätään semmoista niin kuin terveempää ja niin kuin antoisampaa elämää ihan meidän niin kuin valmentajien ansiosta.